Siis tuo hylly pitää siivota ja sitten tää alempi hylly. Okei, eli siis mä otan tuota noin jutut eka pois ja sit mä laitan kaikki niinku sitä mä tarvitsen niin tuohon roskiin. Roskaan. Joo, käyn niinku läpi. Joo. Kattokaa millä tyhjälle tajuan nämä. Menee askartelujuttuun. Täällä on timanttitöistä jääneet timantit. Tää on täynnä kortteja. Ihana kasakortteja. Tässä ei oo kaikki, että muut on jossakin Fujin muka tässä onkaan. Joo, pois. Mulla oli jossain semmonen obsessio tehdä scrunchieita tätä. Tää on tämmönen. Tää menee parasta. Että mulle tähän tarvitsee kivi. Mä en tiedä mikä nää kivikereilyt on. Tuolla on jo 2 niinku tuossa taulua. Niin mä nyt löysin vähän tämmösiä listeitä. On niinku tämmösiä. Tuollaisia. Mitä mä nyt tilaan näitä listeitä. Tuntuu siltä, että mä en olisin muuttanut. Ja sitten jotain. Okei, eli nytten tänään tää mun huone on nyt niinku jotenkin edes valmis. Tai ei silleen niinku lopullisesti valmis, mut silleen jotenkin, en mä tiedä, mutta joo. Nyt tulee huoneen esittely. Lähdette esittelystä ovelta. Eli tässä on mun vaaterekki. Tähän varmaan tulee uusi vaaterekki silleen, että se tulee niinku näin päin. Mutta tää on nyt väliaikainen tää mun vaaterekki tässä. Ja sit on tässä timanttimaalaus. Ihan itse on kokonaan timanttimaalannut tämän kissan. Ja sitten mun kaapit. Ja täältä löytyy sydän ja mustekala. Löytyy mun peili tästä. Ja sieltä löytyy mun ränky. Sitten löytyy nää taulut. Nuorasta
Sitten tässä tulee mun yöpöytä. Tämä on tehnyt ihan itse käsän tunnilla. Tai siis tää aluksi piti olla semmonen niinku, millä laitan tohon niinku pöydän päälle silleen niinku sinne, mutta tää nyt tuli tähän. Ja sitten mun roskis. Sitten tästä löytyy mun pöytä. Ja sitten löytyy tällainen terveä meikkiteline asia. Ja löytyy meikkiyöltimiä ja näitä ja peiliä. Tuo ja sitten löytyy tämä peili. Ja sitten on valtorikki. Sitten mut löytyy tää mun hylly. Tää on mun ihan itse tekemä. Tänne siis ostettiin ja sitten tää niinku tämmösen niinku juttu. Niin tän on tehnyt itse. Tosi hieno mun mielestä. Ja siitä taas vielä täytyy mun tää hylly, iso pitkä hylly. Ja sitten tässä löytyy tämmösiä kynttilää. Tää on lähes varmaan poissa. Sitten löytyy ylähylly. Löytyy Stranger Things-kirjaa. Ja löytyy tämmöstä. Ja sitten tästä löytyy tämmönen hieno juttu. Ja sitten mun yksi laukuista. Ja tää on tämmönen krääsäjuttu. Niin. Joo. Siis kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tällaisesta videosta tällä kertaa. Ja vähän tämmönen pitempi projekti. Mutta joo. Muista tykätä